Eikö mä tästä läpi näitä ihan? Joo. Tänään on lokakuun 12. päivä 1994 ja haastateltavana on Markku Johansson. Anna tulla vaan siitä historiaa. Okei, historia alkaa tulla. Mä oon syntynyt Lahdessa vuonna 1949, 22. päivä maaliskuuta. Vanhempani olivat molemmat ammattimuusikoita. Isä soitti viulua ja äitini soitti pianoa. He kuuluvat siihen muusikkopolveen, joka soitti viihdemusiikkia ja salonkimusiikkia ravintoloissa. Ja isä lopettikin soittamisen sitten, kun ravintolan musisointi 50-luvun lopulla, 50-luvun puolivälissä siirtyi tanssimusiikiksi, niin sitten hän keskittyi muihin töihin. No sitten mulla on kaksi veljeä, Timo, ja joka on äitini ensimmäisestä avioliitosta sukunimeltään Pöntinen, joka ei ole musiikin kanssa missään tekemisessä, ja sitten on Nakke, veli, joka on hyvinkin paljon edesauttanut mua musiikin tielle joutumisessa. Ja me olemme Naken kanssa veljeksiä sillä lailla, että Nakke on isän ensimmäisestä avioliitosta ja mä oon sitten taas tästä jälkimmäisestä. Muu suku on ollut kyllä, nimenomaan äidin puolen suku on ollut hyvin musiikkikeskeistä ja sellaista innokasta harrastelijaväkeä, että sieltä löytyy kuoron johtajia ja kaikenlaisia muita. Että kyllä musiikki liittyy hyvin vahvasti mun lapsuuteen jo silläkin lailla, että molemmat vanhemmat piti soittotunteja esimerkiksi kotona säännöllisesti. Ja sitä viulun soittoa ja piano-oppilaita kävi meillä ihan tuntikaupalla päivittäin, että se on mulle tuttua. Ja sitten jos mennään eteenpäin tässä. Aloitin soittamisen tällä pakkopianon soitolla, joka oli kauhean tappelun aihe sitten tietysti aina jossakin siinä vaiheessa ikää, kun mä olin noin 10-vuotias, ehkä vähän allekin. Kävin pari vuotta pianotunneilla, kun äiti enemmän tai vähemmän pakotti siihen, ja sitten kun siitä ei tullut oikein mitään ja se oli semmoista vaikeaa, niin sitten se lopetettiin, mutta sitten ei mennyt kuin semmoinen 3-4 vuotta, niin mä innostuin itse trumpetista tavattomasti, koska siihen aikaan 60-luvun alussa instrumentaalimusiikki oli aika suosittua Suomessa. Esimerkiksi Jörgen Petersen teki suosittuja trumpettilevyjä, jotka kolahti muuhunkin hyvin voimallisesti. Mä oon aina pitänyt niistä, mä pidän niistä vieläkin. Ja sitten sattumoisin kaupungissa, jossa asuin lapsuuteni, eli Heinola kaupungissa oli hyvin voimakas puhalinmusiikkiharrastus, siellä oli hyviä vetäjiä silloin. Ja meitä oli mun ikäisiä poikia lähes parikymmentä, jotka alettiin soittaa erilaisia puhalinsoittimia. Suurin osa ilmeisesti just nimenomaan trumpettia siihen aikaan. Ja sitten se musiikkihuolto siinä kaupungissa oli niin valistunutta, että Lahdesta konservatoriosta hankittiin sunnuntaisin sinne opettajia, jotka kävi opettamassa pikkupoikia. Ja sitä kautta mäkin sain sitten heti opetusta ja siirryin aika pian sitten Lahteen musiikkiopiston listoille tai opiskelijaksi sinne. Ja olinkin siellä muistaakseni 4 vuotta, jolloin se oli jo Sibelius-akatemian alaista toimintaa, Lahden konservatorion toiminta. Ja no sitten mä lopetettuani koulunkäynnin Heinolassa, niin ajauduin, koska tanssimusiikki ja kevyt musiikki oli mulle hyvin sellaista rakasta. Mulla oli kouluaikana monenlaisia bändejä ja kaikenlaisia kokoonpanoja, niin mä ajauduin tietysti sitten soittamaan ravintolaa hyvin aikaisin alaikäisenä. Ja soitin kiitos armeijaan asti
ravintolabändeissä Lahdessa, lähinnä semmoisessa bändissä kuin Risto Klemetin orkesteri, joka oli hyvin suosittu bändi. Ja se oli mulle hyödyllistä aikaa sikäli, että silloin vielä ravintolassa soitettiin Evergreenejä ja muita. Jos ei mulla ole, niin ainakin ekan tunnin ajan, kun piti soittaa tämmöistä hiljaista viihteen omasta musiikkia, että ihmiset, hienot ihmiset söi ja niin poispäin, niin kun tanssin jytke aloitettiin. No sitten tuli armeija-aika väliin, joka sekin meni musiikin merkeissä sikäli iloisesti, että pääsin sitten alkosajan jälkeen Kouvolan varuskunnan soittokuntaa soittajaksi. Se oli oikeastaan mun elämässäni ensimmäinen periodi, jolloin mä oikein todella harjoittelin ja tein työtä niin kuin soittotaitoni eteen, koska siellä ei ollut mitään muuta tekemistä. Ja se oli hyvin tehokas periodi. Mä kehityin ja opin paljon siinä aikana. Ja sitten mä tulin armeijan jälkeen Helsinkiin jolloin juuri Naken vaikutuksesta ja avustuksella pääsin mukaan jollakin lailla tähän äänilevybisnekseen, lähinnä musiikki Fatserin silloin se äänilevytuotantoon, joka olikin maan suurin yhtiö ja on vieläkin suurin yhtiö. Silloin tehtiin paljon äänilevyjä. Studiossa Finvoxissa oltiin 5 päivää viikossa aamusta iltaan. Sitten mä pääsin siihen mukaan. Soitin muutamassa tanssibändissä Danny Showssa yhden kesän 70, missä oli aika hieno bändi, koska Kai Backlund liidasi sitä. Se oli 4 puhaltajan tämmöinen Blood, Sweat and Tears -tyyppinen bändi, joka soitti hyviä sovituksia ammattimaisesti. Ja sen jälkeen sitten alkoi tämä Pepe ja Paradise-kausi, joka kesti vuoteen 74-75 vaihteeseen asti, joka oli mulle hieno bändi. Ja siihen liittyi tavallaan sitten jatsin soittamisen alku mun osalta, koska Erik Danholm vainaja oli silloin bändissä ja Dani oli hyvin pitkäaikainen jazz-muusikko jo silloin ja oli soittanut Otto Donnerin bändissä ja monissa muissa Chris Svindin kanssa paljon ja hänellä oli hyvin paljon jazz-tietoutta ja hyviä levyjä paljon ja intohimoinen jazz-musiikin ystävä. Dani sitten mua niinku veti mukaan semmoiseen kokoonpanoon, joka oli itse asiassa Pentti Hietasen kvintetti. Pentti Hietasen kanssa mä soitin varsinaisesti ensimmäiset niin kuin Helsingin jazz-keikat. Kyllä Lahdessa tietysti soitettiin Otto Bergerin kanssa ja jotain muuta pienimuotoisempaa, mutta tämä Hietasen Penan bändi oli semmoinen ensimmäinen vakiintunut jazz-bändi, missä mä soitin. Ja se oli mulle hyvin tärkeää, että Dani oli muutenkin semmoinen hyvin vahva vaikuttaja. Oli se modernisti silloin? Kun nämä pojathan soitti aika modernia musiikkia. En mä tiedä, olinko mä modernisti, mutta kyllä mä varmaan, modernisti, mutta kyllä me soitettiin Milesin biisejä ja Cliffordia ja muuta, että semmoista, ehkä semmoista sen niinku osaston jatsia, eikä se nyt niin hirveän modernia. Ja Vanguardiahan se ei ollut. Mutta ei myöskään mitään swingia. Ei mitään swingia. Eikä bebopiakaan semmoista siinä perinteisessä. Ei puhtaammassa muodossa, joo. Mutta kyllä sitten tehtiin aika rohkeitakin kokeiluja sen bändin, lähinnä niin kuin Paradisea ja siihen kytkeytyvien kokoonpanoja, jossa Otto Donner oli aika vaikuttaja. Yhdessä vaiheessa tehtiin yksi erittäin hyvä levy Love Recordsille, joka nyt ei ollut jazz-levy, mutta sitten joitakin Oton biisejä soitettiin, jotka oli hyvinkin moderneja. Kyllä Paradise soitti esimerkiksi Pori Jatsissa, esitti Pekka Keijosen Huuto -nimisen runon, johon tehtiin itse musiikki, joka taatusti oli avantgardea, että se oli kyllä hyvin modernia kohellusta. Siinä sen bändin jälkeen, sitten tämän Paradisen jälkeen,
mä jäin varsinaisesti freelanceriksi ja tämmöiseksi yleismusiikin tekijäksi. Kun mä katson tästä lapusta nyt näitä pykäliä, niin tässä ehkä kaikki muut tuolta osin on käsitelty. Tässä on kotipiirin suhde jatsiin, niin mä kyllä, jos mä oon ihan rehellinen, muistan, että isä oli niin kuin semmoinen vanhan kansan muusikko, joka ei hirveästi hyväksynyt jatsia eikä ymmärtänyt siitä mitään, mutta kuitenkin periaatteessa mulla oli hyvin musiikkimyönteinen se ilmapiiri kotona, että kai ne vanhemmat jotenkin paistosi sitten myöhemmin näkivätkin, että toi taitaa pärjätä tässä omassa, että ei mulla ollut mitään vaikeuksia siinä. Kyllä alun perin varmaan vanhemmat ajattelivat, että mä suuntaudun konserttimusiikin soittamiseen, niin kuin mä aloitinkin. Ja mennäänkö me ihan tästä? Joo, ihan tässä järjestyksessä. Suoranaisia opettajia tai tuommoisia, ja yleensä tähän treenaukseen, nykyään mun tilanne on se, että mä, jos mulla on illalla keikka, esimerkiksi niin kuin tänä päivänä on Storyvillessä Antti Sarpilan ison bändin keikka, mä en missään tapauksessa soita päivällä mitään, koska mulla on ihan tarpeeksi, että mä jaksan soittaa sen illan keikan, kun Antti on kirjoittanut niin paljon niin soittamista, että se on raskas setti soittaa se koko. Teillä on levytyssetti siellä. Joo, tällaisena päivänä mä en soita mitään, mutta tietoisena siitä, että tämä 3 päivän levytyssessio tuli, niin mä jo viime viikon alussa aloin niin kuin tietyllä lailla valmistautua siihen, että mä, vaikka mulla oli ihan muunlaisia töitä, että mä olin Joel Hallikaisen kanssa kiertueella ympäri Suomea, niin mulla oli torvi koko ajan mukana ja mä aamulla aina soittelin 45 minuuttia ja pyrin soittamaan sitten harjoitusten jälkeen iltapäivällä tai illansuussa saman verran. Et niin kuin mun on pakko ylläpitää soittokuntoa, niin jos mulla on tulossa jotain tärkeitä keikkoja, mutta niin kuin se, tämmöisen keikkapäivänä, niin mä en kyllä soita muuta kuin sen keikan. Opettajia sitten niin kuin jatsin puolella oikeastaan mä voisin sanoa, että mun opettajat löytyy äänilevyiltä, joita mä oon kuunnellut, mutta suoranaisia opettajia on tietysti ollut lyhyenä ajanjaksona, jonka mä olin New Yorkissa vuonna 76-77 vuoden vaihteen yli noin puoli vuotta, niin sinne mä menin sellaisen paperin kanssa, että mulla oli esittää tulliviranomaisille, että mä menen opiskelemaan Lou Soloffin johdolla. Ja hän sitten järjesti vähän lisäopetustakin, eli semmoisen kuuluisan pedagogin kuin Carmine Caruso, joka piti kaikki mahdolliset Amerikan trumpetin soittajat kävi sen tunneilla. Ja sitten tietysti Thad Jones, jonka koulun big bandissa mä soitin Simo Salmisen kanssa koko sen periodin, mitä oltiin. Että ne on semmoisia ihan selkeitä opettajia sen lyhyen jakson. Yleensä sitten vaikutteet, mitä mun kohdalle on tullut, niin mä kuulun kyllä siihen ihmisjoukkoon, että mä aina tilapäisesti sekoan johonkin asioihin ja sitä kautta sit opin ja imen siitä kohteesta irti itselleni sen, mikä mulla on tärkeää. Mulla on ollut pari semmoista kovaa putoamista, josta ensimmäinen ehdottomasti oli Clifford Brown ja niin kuin hänen soittotyylinsä ymmärtäminen ja tajuaminen, mitä hän soittaa. Ja mä oon käyttänyt elämästäni useamman vuoden kuunnelle niitä Cliffordin levyjä. Se on ollut mulle varmasti suurin vaikuttaja. Sitten on tullut sen jälkeen muita, jotka on hyvin paljon samantyyppisiä soittajia, torvensoittajia, niin kuin Freddie Hubbard, jonka levyjä mä myöskin olen kuunnellut paljon. Ruotsalainen Jan Allan on mun mielestä erinomaisen hieno soittaja, josta mä oon pitänyt poikkeukselliset paljon. Ja nythän niitä on sitten tullut paljon muita, mutta ne ei ole enää sillä lailla merkityksellisiä. Sanot muuten, miten jazz-maailma olisi muuttunut, jos Clifford olisi elänyt? No en mä tiedä. Pidempään. Jotenkin tuntuu niin kuin ei-trumpetistista, kyllä mä trumpettia olen soittanut, mutta en enää silloin. Niin
niin tuntuu siltä, että hänellä olisi ollut aika paljon niin kuin sanottavaa jotain Milesin rinnalla olevaa. Varmasti olisi ollut paljon sanottavaa ja kyllä se olisi varmaan, mä luulen, että se olisi vienyt vähän eri suuntaan ainakin jonkun aikaa sen 56 vuoden jälkeen sitä musiikkia, että kyllä se semmoinen melodisuus ja semmoinen olisi varmaan ollut niin kuin enemmän pinnalla tai tärkeä asia siinä soittamisessa. Mutta toisaalta tulihan sitten heti aika pitkälti hyviä jatkajia, samanlaisia, Lee Morgan ja kaikki muut. Että kyllä se asia niin kuin jatkuu ja jatkuuhan se koko ajan. Että, mutta kyllä varmaan paljon jäi tekemättä. Vielä yksi kysymys. Yrittikö Solov antaa sulle tämmöistä konserttimuusikon soundia? Ei yrittänyt. Hänellä itsellään on ihan tämmöinen niin sanottu briljantti. Joo, kyllä. Trumpetin ääni. No se Solovin opetus itse asiassa jäi hyvin lyhyeksi, koska siinä sattui vielä sit niin huonosti, että sitten kun me mentiin Solovin tunnille, niin hyvin pian, aika pian sen jälkeen hän lähti Gil Evansin bändin kanssa Eurooppaan ja oli melkein 3-4 kuukautta Euroopassa. Mutta sitten sen takia juuri hän hoiti sitten näitä muita opettajia meille, että hän tavallaan paikkasi sitä omaa rakoon. Solovin suoranainen opetus, niin se kyllä oli, ei sitä nyt oikeastaan voi sanoa, että ne oli ne muutamat tunnit, mitä mä siellä vietin iltapäivällä. Että ei siinä nyt paljon, siinä puhuttiin yleisesti niin kuin torvensoittoon liittyvistä asioista. Ja. Jännä ilmiö sinänsä. Jotenkin se, kun kuuntelin sitä Evansin bändiä, missä hän oli, niin kuin, oli mukana, niin sen huomasi, että se valinta oli, Evans oli tehnyt sen valinnan tämän ansatsin ja sen soittotyylin. Perusteella, että Evanshan oli kova sekoittamaan asioita. Joo, kyllä. Ja Solov soitti pikkolotrumpettia ja kaikki muuta. Se oli semmoinen työmyyrä. Tai on oikein semmoinen varsinainen työmyyrä. Mutta ei junttaanut, että tähän mennään eteenpäin. Missä me ollaan? Niin, me mentiin nyt vähän siitä. Joo. No mun käsittääkseni me on nämä opiskelut ja harjoittelut käsitelty. Joo, kyllä. Voidaan siirtää toiselle sivulle. Joo. No pääammatti musiikin osalla mulla kyllä on kiistatta varmasti aina ollut semmoinen yleismuusikon ja kapellimestari ja sovittajan niin kuin seka ilmiö, että mähän on ihan alusta lähtien esimerkiksi kirjoittanut nuotteja, kopioinut biisejä levyltä. Ja mä oon aina ollut niin kuin se, joka on selvittänyt siitä, että miten tämä biisi menee jo ihan niistä nuoruuden bändeistä lähtien. Mut ei osannut sitä tai ei halunneet tehdä, että tämä tämmöinen sovittamispuoli ja tämä on ollut mulla niin kuin aina jollakin lailla tässä mukana. Ja sitten mä oon aina ollut, mä oon sanonut Umon puitteissa esimerkiksi usein sitä, että mä oon niin kuin, se mun luonteessani on liian, tai hyvin paljon semmoista, niin kuin sanotaan, että työmaalla on kymppi. Mun on semmoista kympin vikaa, että mun on mä oon hyvin huonoilla silloin, kun mä joudun istumaan toisen komennossa, toisen johtamassa bändissä, koska mulla on koko ajan olemassa mielipide, miten tämä muuten pitäisi tehdä, millä lailla tämä pitäisi kirjoittaa, että tämä kuulostaisi paremmalta, millainen tempo tässä pitäisi olla, miten tämä pitäisi esittää. Että se semmoinen kapelimestarin ominaisuus on muhun kyllä, ilmeisesti hemmetin vallanhimoinen ja tämmöinen tykkään olla muiden edessä ja komennella vähän muita. Että kyllä se kapelimestarin ja johtajan niin kuin, rooli, se on nyt viime vuosina tullutkin yhä enemmän ja enemmän niin kuin esiin, että kyllä mä tällä hetkellä
tällä hetkellä, jos mä ajattelen esimerkiksi toimeentuloa, niin kyllä mä sillä hommalla eniten tienaa, ja varmasti yksittäisillä soittokeikoilla, niin kyllä se jää varmaan kolmanneksi. Että kyllä sitten sovittaminenkin on jotain nuotinnuspuuha, niin kyllä sekin on suuri osa. Mutta toisaalta mä en missään nimessä halua luopua niistä soittokeikoista, mitä mulla on, että mä hyvin halulla ne teen. Mulla on hyviä sellaisia puolivakituisia kokoonpanoja, millä soitetaan erilaisia pikkujuhlia ja firmanvailuja ja muita. Se oli musta hirveän hyvä bändi se, kun sä soitit Linkolan. Juu, se Linkolan oli kyllä. Vaikka siinähän se, siinä oli toinen niin kuin sun rinnakkaisilmiö, se Jukka, joka samat taipumukset puikkopuolella. Joo, mutta kyllä. Se kuulosti hirmu hyvältä, ja siinä oli Pertti Lahtihan oli siinä yhtenä vakiojäsenenä. Oli, ja Salmisen teemme. Ja Salminen jo. Siitä Pentistä mä olen aina tykännyt, mutta se on niin Suomen parhaita. Niin on. Ja se ei yhtään, vaikka hapset harvenee, niin sen elämä ei huonone, vaan se jotenkin paranee vaan sen. Kyllä. Se on ihan, Lahdenpena on ihan legendaarinen niin kuin siinä mielessä, että esimerkiksi kun Joe Williams tuli vuosi sitten elokuussa Humon solistiksi piikokkiin, niin muutamat asiat, mitkä hän niin kuin noteerasi heti siitä bändistä, niin yksi niistä asioista oli, että teillä on erinomainen lead-outisti. Niin, se on ihan maailmanluokkaa. Niin, se varmasti. Että sillä on hieno soundi ja kaikki muu. Kiinnitti todella heti huomioon. No niin. Jatsin osuus pääammatissa. No, mä näen tämän kysymyksen sellaisena, että jos kerran on siihen asiaan sekaantunut ja siihen pataan on niin kuin tavallaan pudonnut, niin ei siitä koskaan pääse eroon. Että kyllähän ihmiset esimerkiksi tuolla, kun mä oon jonkun Keski-Suomen kaupunginorkesterin kanssa tekemisissä, niin kyllä ne mieltää mut niin kuin hyvin paljon jazz-muusikoksi. Ja kyllä mä aina tollisissa viihteellisissäkin ohjelmissa niin useimmiten onnistun työntämään sinne pari sellaista biisiä ohjelmistoon sekaan, jota mä oon itse kirjoittanut itselleni, jota mä soitan flyygelitorolla. Mulla on muutamia balladeja ja biisejä, joita mä jatkuvasti soitan tuolla. Ja ne edustaa niinku ihan selkeästi sitten niinku jazz-musiikkia sen ohjelmiston osalta. Että kyllä se roikkuu koko ajan mukana. Kyllä mulla on siitä huomattava etu myöskin, että mut niissä piireissä niin kuin mielletään jazz-muusikossa, koska se on jotakin sellaista, jota klassiset muusikot salaa tavattomasti kadehtii. Niin. Että toi toinen voi vaan ruveta tuosta soittamaan jotain, eikä silloin nuotteja. Ja se on sellainen ominaisuus, jolta niillä monillakaan itsellään ei ole, ja ne hirveästi haluaisi sen itselleen. Että kyllä se mua niin kuin hyödyttää ja kantaa koko ajan, niin kuin mä pysyn jossakin tavoittamattomissa niiltä osin, että se on semmoinen. Joskin sitten taas mä menen sitten heidän alueelle, kun mä rupean johtamaan puikolla orkesteria, niin mulla on pahoja kilpailijoita, koska siellä voi olla edellisellä viikolla ollut ties ketä. Niin. Että mä oon tämmöinen sekasotku, joka sitten tunkeuduu vähän sinne sun tänne. Mutta se jazz-puoli on ainakin sitten semmoinen tavoittamaton, johon harvat niistä pääsee kiinni. Aivan. Joo, ja se on nyt selvinnyt näille niin sanotulle konserttimuusikoille. Aikaisemminhan ne pani sen niin kuin tämmöisen amatööriyden tiliin, että tehdään nyt mitä tahansa, kun ei niillä ollut mitään käsitystä. Mm. Mutta nyt hän tietää sen, että joko on antauduttava sille ja alusta asti opiskeltava tämä linja, tai sitten jätettävä se pois, että siinä on erittäin jyrkkä raja. Niin on. Ja opettamistyötä mä oon tehnyt hyvin vähän, ja mä oon ollut muutamilla musiikkileireillä opettamassa. Se on oikeastaan ainoa, niitä on ollut ihan joitakin kesäleirejä, missä mä oon ollut
varsinaisia oppilaita mä en ole pitänyt koskaan. Et muutamat jätkät on tullut, mä oon lähestynyt ja mä oon sanonut, että jos viitti tänne asti tulla, niin kaikki mokomme, mutta se on ollut aika pientä. Radio- ja TV-työ on ollut sitten just tätä sekatyötä, jota on ollut oikeastaan nyt tämän koko ajan, mitä mä oon vuodesta 70 lähtien tehnyt. Sitten on ollut välillä enemmän, välillä vähemmän. Ja levytyksien osalta, niin mä oon tehnyt 3 äänitettä omalla nimellä, josta ensimmäinen oli ihan semmoista iskelmä vanhoille taustalle soitettua ihan iskelmä ja 5 biisejä Finlevylle. Sitten mä tein 2 semmoista omasta mielestäni hyvinkin kunnianhimoisia yrityksiä, joihin käytettiin paljon studioaikaa ja jotka oli tämmöistä niinku pop-jatsia tai rock-jatsia. Kokeiluja, jotka menesty Suomessa erinomaisen huonosti, paitsi että niitä soitettiin radiossa aika paljon. Et ne sikäli kyllä hyödytti levyyhtiötäkin varmaan sitten kuitenkin tarpeeksi, mutta suurin anti niiden osalta oli se, että Fazerin Raimo Henriksson onnistui myymään ne nauhat yhdelle englantilaiselle firmalle, joka valmistaa tällaisia valmiita radioasemaohjelmia eri radioyhtiöille. Aha. Joka tiesi käytännössä sitä, että ne nauhat levisi aika hyvin Eurooppaa, eli niitä ei myyty missään, vaan ne vaan soi. Ne vaan soi siellä. Se tulee Gramexin kautta sinulle. Se tulee teoston kautta, kun mä oon tekijä niissä. Niin, joo, mutta onko muualla niin vahvaa Gramexia kuin meillä? Mä luulen, että olisi kyllä, mutta tässä tapauksessa se ei koske Gramexiakin kyllä, mutta en mä kyllä Gramexin kautta ole niistä mitään hyötynyt, mutta teoston kautta enemmän. Joo. Että yhdessä vaiheessa, kun ne soi paljon, ne soi lähinnä Englannissa ja Saksassa, niin muutamana vuonna mun tulot siitä äänitteestä, kun ne 2 levyä pantiin tavallaan yhteen, niin muutamana vuonna mun tulot oli niin suuret, että mä olisin voinut lähes elää sillä. Se oli mulle niin kuin iso paukku. Tässä näkee muuten tämän kansainvälistymisen merkityksen. Mm. Ja samoin se oli Fazerille iso paukku, joka oli jo ehtinyt haukkua, mutta että tällaisen levyn teit, että tätä ei ole myyty kuin 1200 kappaletta, että on ihan katastrofi. Sitten kun tuli ensimmäinen teostotilitys kustantajalle, eli heille, niin siellä tulikin hyvin ystävällisiä ihmisiä käytävällä vastaan, jotka halusivat heti niin kuin tarjota kahvit ja jotain muuta. Voisitko sä muuten toimittaa nuo Jatsarkistolle? No meillä ei ole niitä. Mä voin, joo. Kyllä mä saan. Jos ei muuten, niin kopioidaan. Joo. Meillä pitäisi olla kaikki. Joo. Yritetään saada niitä. Joo, sitten mä tein yhden kvintettilevyn jo 3-4 vuotta sitten Swindin Chrisen firmalle, joka hautautui lähes täysin, koska se osui just siihen vaiheeseen sitten, kun Chrisen myi firmansa. Joo. Ja Fazer ei ollut siitä levystä ollenkaan kiinnostunut, että mä oon sitä yrittänyt etsiäkin, sitä ei nyt niin kuin löydy oikein mistään. Se on niin kuin jotenkin se katos siinä. Mutta mulla on siitä olemassa itselläni 1 kappale kotona, että siinä on Egil Johansson rummuissa. Ja mikä se nimi oli? Se oli Markku Johansson et Friends. Joo, mä luulen, että mulla on se, että se on taas tuolla. Joo. Mutta se meni niinku tavallaan ihan hukkaan. No sitten mitä tulee kansainvälisiin esiintymisiin, niin näiden levyjen puitteissa, just tästä mitä mä kerroin, että tämä Finlevylle tehdyt 2 äänitettä levisi hyvin Eurooppaan, niin siitä poiki sellainen hauska juttu, että Saksassa, sitten Münchenissä on yksi semmoinen pikku firma, joka on sitten kans levittänyt tätä ilosanomaa eurooppalaisille, niin ne on ihastunut sitten mun soittoon niin paljon, että sieltä on vuosien varrella tullut erilaisia keikkaehdotuksia, tarjouksia ja nyt viimeisin niistä oli se, että mä kävin kevättalvella soittamassa yhden
yhdelle CD:lle 8 biisiä Frankfurtin radio Big Bandin kanssa, joista kaksi oli mun omaa biisiä ja sitten loput oli niitten, että siinä on selvä kaupallinen intressi, että se on just tätä radiomusiikkia, mitä ne tekee. Joo. Että mä nimittäisin sitä niin kuin jatsahtavaksi viihdemusiikaksi. Ja nyt mä 2 viikkoa sitten oli se levy julkaisutilaisuus Frankfurtissa, kun se julkaistiin ja se sai hirveästi huomiota, siellä jopa TV oli paikalla ja TV lähetti siitä pienen, siitä julkaisutilaisuudesta pienen pätkän ja ne on tosi kuumana ja innoissaan siellä, että täytyy tehdä lisää sun kanssa näitä levyjä ja muuta. Sekin levy olisi kiva saada. Joo, no semmoinen toiminta. No sitten festivaalikeikkoja, no mä oon ollut lähinnä UMOn puitteissa tietysti noilla ulkomaan kiertueilla, missä UMOhan kiersi Saksassa, Hollannissa, Belgiassa, tehtiin yksi kiertue, sitten on ollut tietysti Venäjällä ja sitten yksi semmoinen mulle tärkeä alue on ulkomaan esiintymistä ollut tämä yhteys Nils Lindbergin Ruotsissa, joka sekin liittyi siihen, kun mä aikaisemmin puhuin Danny Danholmista. Mm. Niin Danny silloin 71-72 kesällä innosti mut kuuntelemaan Jan Allanin levyä. Ja se oli sattumalta semmoinen levy, jotka oli kaikki Nils Lindbergin sävellyksiä. Mm. Ja sitten kun UMO toimi, niin Lindberg tuli johtamaan 9 viikoksi UMOa ja toi suunnilleen ne kaikki samat sävellykset sieltä tullessa. Ja mulle tuli aina stemma eteen, missä luki vaan päällä, että Jan Allan. Se ei ollut mikään 1, 2, 3 tai 4, se oli vaan Jan Allan. Ja sitten ne oli mulle helppoja stemmoja, kun mä osasin ne kaikki ulkoa ja mä osasin suunnilleen Jan Allanin soolotkin ulkoa. Sitten mä huomasin, että Lindberg istui pianon ääressä ja alkoi katsoa, kun mä soitin. Selvästi huomasin, että toi jatkaa on kuunnellut tämän levy hyvin tarkkaan. Ja sitten ei mennyt kuin semmoinen kuukausi, kun Nisse soitti mulle ja pyysi mukaan semmoiseen kokoonpanoon, missä oli 3 trumpettia, 2 basuunaa ja komppi. Mm-hmm. Ja sitten tehtiin levy ja kiertue sillä bändillä. Siinä oli hieno trumpettisektio. Siinä oli Jan Allan ja Allan Boczynski ja minä. No. Tai se oli hieno kokemus mulle ja hieno mahdollisuus mulle. Ja se oli muutakin nastabändi. Mads Winding soitti bassoa. Se Kay Windingin poika vai? En mä usko, että se on mitään sukua. Arvinainen nimi kuitenkin. Joo, tanskalainen bassi. Sillä lailla niin tavallaan ne hommat aina enemmän tai vähemmän ne on kytkeytynyt toisiinsa. Mun osalta on käynyt hirveän paljon niin, että mä oon etukäteen ajatellut, että toi on kyllä hieno muusikko, pääsispä joskus ton kanssa soittamaan. Sitten yhtäkkiä onkin päässyt. Niin. Monta kertaa ympyrä on sulkeutunut hienosti. Tämä on, semmoista mielikuvaa, itsensä johtamista mielikuvilla. Tämä on kaupallisella puolella ihan tunnettu asia. Oikein opetetaan ihmisiä menettelemään näin. Se olisi hyvä taito. Joo. Kerros muuten UMO-asiaa vähän, kun sulla oli niin, UMO se määräaikainen, jonka sä pidit semmoisenaan, etkä jatkanut. Kerro vähän. Niin, tämä kapellimestarin kiinnitys. Niin. Joo. No se oli tilanne, joka, jos nyt kerrottaanko, olisi tässä ihan selkeästi, kuinka se oli, että silloin kun Esko sairasti viimeisinä aikoina, niin silloin hän ei oikeastaan paljon ehtinyt huolehtia sitten siitä bändistä ollenkaan. Se bändi oli tavallaan vähän niin kuin heitteillä sitten viimeisen vuoden ajan ehkä. Jukki Suotilahan sitä ansiokkaasti sitten piti pystyssä ja hoiteli. Ja tietysti kaikki vierailijat. Mutta sitten Eskon kuoleman jälkeen niin oli pitkä periodi, että oikeastaan kukaan ei vastannut siitä kunnolla. Ja sitten bändi itse kysyi, mä tiedän ainakin, että Jukka,
Jukka Linkolaa kysyttiin siihen, mutta hän ei suostunut siihen hommaan. Ja sitten ne oli yhteydessä muuhun, ja mä koin sen semmoisena velvoitteena, niin kuin mä sanonkin, että mä oon kuitenkin bändin perustaja ja jäsen ja nimen keksijä, ja mä oon ollut alusta lähtien mukana. Että kyllä mä katson, että mä oon jo ikänikin puolesta semmoinen, että mun velvollisuus on ottaa siitä niin kuin jonkun verran vastuuta. Sitten me sovittiin ehdoista ja sovittiin siitä periodista, minkä mä tein. Ja mä sanoin silloin alun perin, että mä en välttämättä tätä jatka sen pidemmän. Mutta tämän mä teen. Ja niin se tehtiin ja se oli hyvin mielenkiintoinen jakso. Tosin se oli erittäin rankka työ. Ja siihen sitten siinä oli paljon semmoista vähän byrokraattistakin asioiden hoitoa, josta mä en kovasti pitänyt. Ja jotkut asiat rupesi vähän seuraamaan niin kuin kotiinkin ja yöuniinkin. Että se oli aika rankka homma, mutta kaikki mikä koski musiikin tekemistä, niin oli niin kuin kivaa ja kiitollista. Meillä oli hienoja konsertteja. Mutta en mä kuitenkaan halunnut. Mä oon aina siis yli kaiken rakastunut semmoista omaa vapautta ja oman almanakan täyttöä itse, että mä saan itse huolehtia siitä, mitä siellä lukee. Että se ei siinä mielessä oikein mulle sopinut. Kun mä oon kuitenkin koko ikäni periaatteessa ollut freelancer. No joo, tätähän on vähän niin kuin mietiskelty, että missä tämä, miksi se päättyi ja näin. Se on hyvä nyt, että se tuli tallennetuksi siis tässä oikeassa muodossaan. Joo. No sitten vielä pari kysymystä on tuo jatsi ja yhteiskunta. Niin minkälaisia mielipiteitä sulla siitä osastosta on? No, mulla on semmoinen käsitys, että työllisyys ja palkat ja kaikki tämä toimeentuloon liittyvä asia, niin kyllähän se on jazz-muusikoiden osalta ollut aina hirveän huonoa. En mä tiedä, onko koskaan ollut semmoista aikaa, että ihan semmoinen jatsinsoittaja olisi niinku ollut taloudellisista huolista vapaa tai jotain muuta. Ainoana hienona juttuna voidaan tietysti sanoa se, että se mikä on tullut viime vuosikymmeninä on tämä apurahajärjestelmä, joka on poikkeuksellinen, jota ei ole missään muualla maailmassa sitten. Ja ainakaan varmaan näin hyvänä ja laajana kuin mitä se Suomessa on. Tosin nythän julkinen mielipide sitä yrittää kovasti riisua ja vähentää ja yritetään mennä taas takaisin kadehtimaan niin, ettei kellään saa olla näin. Ei noin saa olla noin hyvin kuin ei mullakaan ole. Että sehän on semmoinen, joka on sitten joidenkin kohdalle osunut ja se on mä oon itsekin saanut kerran 3-vuotisen apurahan ja se periodi oli kyllä se oli hyvin iso vaikutus sillä rahalla, mikä oli, koska se jätti niinku tavallaan siltä osin huolet pois. Ja julkinen sektori suhtautuu jazz-muusikkoihin ja tähän jazz-musiikkiin, niin siitä mä oon sitä mieltä, että aina me on oltu semmoisen pienen piirin. Tämä on pieni taidemuoto ja taidelaji, ja näin pienessä maassa se on vieläkin pienempi, joka aiheuttaa just esimerkiksi sen, että jazz-levyjä, esimerkiksi levypuolella, niitä ei suorastaan kannata tehdä. Niin, semmoista riskiä ei kannata ottaa, kun niitä kuitenkin myydään se 1000-2000 kappaletta. Jossakin isossa maassa, jossa se myöskin on vähemmistömusiikkia, sen vähemmistön koko saattaa olla jo 40 000 ihmistä, jolloin ne saattaa myydä jo 20-30 000 jazz-levyä. Semmoinen levy kannattaa aina tehdä. Että sitä 1000 ostajaa varten niin ymmärtää hyvin sen, että kaupallinen yhtiö ei halua
panostaa siihen rahaa. Mutta siinäkin on nyt sitten nämä Esekit ja Lusekset ja muut, jotka tukee, eli yhteiskunta tukee tätä tuotantoa. Ja se puoli on se, joka meillä pelaa hyvin. Mutta että eikö aina ollut niin, että kyllä jazzmuusikot on käynyt kaikilla muillakin keikoilla ja käynyt vähän humppakeikalla ja saadakseen leipää. Ehkä parhaiten jazzmuusikko pärjäsi 30-luvulla. No sen voisi ajatella. No, mutta silloin jazz oli enemmän tanssimusiikkia niin, se tai semmoista niin, se yleistä bailausmusiikkia. Kyllä. Mutta että sen aikaista swingiä soitettiin 3/4 ohjelmistosta. Niin. Esimerkiksi Rytmipojat. Joo. Että ne sai kaksi kertaa suuremman ansion kuin konserttimuusikko. Kyllä, mutta se oli suosittua, eli se oli suosittua musiikkia. Se oli suosittua musiikkia, joo. Se oli aikansa popmusiikkia. Niin oli, joo. Ja joo. Siinä mielessä, siinä tavallaan jazz on tehnyt, tai tämä kehitys on tehnyt itselleen vähän huonon palveluksen, kun on enemmän tai vähemmän on unohdettu yleisön yksinkertainen musiikkimaku. Niin. Että se perinteinen vanha jazz perustui siihen, että siinä oli niin hyvä rytmi ja meininki, että se veti ihmiset mukaansa. Aivan. Sitä ei välttämättä enää sitten niin kuin nykyään aina tapahdu, jolloin tehdään värejä ja kokonaisuuksia ja muita. Että se ei tempaa, se tempaa mukaansa vaan sen, joka ymmärtää sitä. Aivan. Joo. Se mitä mä haluaisin sanoa on se, että et nyt kun, ja sitten vielä se, että kun nämä musiikin lajithan yhdentyy ja jazz lähestyy konserttimusiikkia ja jazz lähestyy modernia musiikkia niin poispäin ja rockia ja poppia ja mitä muuta tahansa, niin se on kai väistämätöntä, niin kai sitä pitääkin tapahtua, mutta mua henkilökohtaisesti ajatteluttaa se, että jos tästä musiikista, mitä me kutsutaan jatsiksi, jos siitä katoaa semmoinen, esimerkiksi semmoinen peruselementti kuin svengi, mitä se sitten ikinä onkin, mutta se rytminen syke ja semmoinen svengi, niin kuin se, jos se häviää siitä, että yhtäkkiä soitetaankin vaan rubaattopätkiä, pitkiä pätkiä ja muita, tai jos ei sitä ymmärretä oikein, niin silloin se musiikki on menettänyt yhden erikoisominaisuutensa, jonka jälkeen se on ihan yhdentekevää musiikkia minkä muun musiikin kanssa tahansa. Joo. Se ei ole enää mitään erikoista. Sen jälkeen se voi olla yhtä hyvin modernia konserttimusiikkia, se voi olla modernia lyömäsoitinmusiikkia, se voi olla mitä tahansa. Mutta se, millä se erottuisi, on se, että siinä on semmoinen rytminen syke, jota konserttimusiikissa eikä missään muussa musiikilla ei ole. Ja jos se häviää, niin silloin tämä musiikki hiljaa kuolee pois. Joo. Mulle se on... Tämä on semmoinen kysymys, että monta kertaa konserttimuusikot osaavat sen alueen niin paljon paremmin. Niillä on siihen perinteitä, niillä on siihen koulutusta, ne tuntee näitä säveltäjiä ja sävellyksiä. Niiltä onnistuu tämä moderni konserttimuusikko ihan eri tavalla. Kyllä. Aivan samalla tavalla kuin jazzmuusikolta onnistuu jazz paremmin kuin kun koskaan näitä että semmoisia sekajuttujahan on, sekaihmisiähän on hirveän vähän loppujen lopuksi. Eli se on mulle jazzmuusikkojen soittama ja tekemä moderni konserttimusiikki on no man's music. Mä en saa siitä siis en kerta kaikkiaan mitään, koska ja se johtuu siitä, että mä mielelläni kuuntelen hyvää modernia konserttimusiikkia. Totta. Ja sen huomaa oikein jonkun kriikun hommista ja näin, niin huomaa, kuinka valtavaa musaa voidaan niin tehdä. Mutta sitten kun sinne tulee joku jazz-klarinetisti, joka yrittää tehdä samaa juttua, niin sehän on ihan puuta heitä. Joo, niin. Tai usein on. Niin, on, niin koska se lähtee väärästä lähtökohdasta, se ei lähde tekemään kumpaakaan. Niin, se ei tee kumpaakaan. Vaan se harhailee siinä välimaastossa. Ja semmoinen musiikki on turhaa, niin koska on, se ei kohdistu mihinkään. Aivan. Se ei kohdistu, sitä ei suunnattu kenellekään, kyllä. Edes tekovaiheessa. Ja siitähän se tietysti johtuu, että sille modernille jatsillekaan ei Suomessa löytynyt vastakaikua, kun se ei silloin alkuvaiheessa, niin se ei osunut niin kuin maaliin. Niin. Siellä oli
vasta sitten, kun joku Bergman rupesi ja Paron ja nämä, kun ne rupesi löytämään Kalevalaa ja semmoista, niin sittenhän siihen tuli selvä kohderyhmä. Siihen tuli selvä kohderyhmä ja sillä löytyi niin kuin selvät musiikilliset juonteet ja näin. Et silloin se oli omaa asia. Sehän huomattiin heti kansainvälisilläkin areenilla. Siihen asti se jenkkien matkiminen, oli se sitten mitä tyylisuuntaa tahansa, niin se oli yhdentekevää eurooppalaisille, koska sitä on tehty niin paljon paremmin muualla. Okei, ja sitten vielä, mitä sä tuosta jatsin tulevaisuudesta sanot? Tässähän nyt sivuttiin sitä, että jos sille tehdään väkivaltaa, niin se häviää. Mutta, mitä sä uskot? Mitä sille käy? Jos on realisti, niin tietysti on pakko huomata se, että kyllähän nyt esimerkiksi Euroopassa niin tämmöinen ammattimainen jatsin soittaminen niin on aikamoisessa ahdingossa. Tarkoitan lähinnä sitä, että just näitä vakituisia bändejä lakkautetaan, näitä isoja bändejä lakkautetaan, big bandit on, budjetit pienenee. Kuulin justiin nytkin tuolla Frankfurtissa, että niillä on radio ei meinaa ymmärtää sitä, että sellaista musiikkia olisi tärkeää ylläpitää. Sielläkin käy kaikki maailman parhaat artistit solisteina. Mutta ilmeisesti sille on vaikea löytää sitten kuuntelijajoukkoa riittävästi. Et aikamoissa supistuspaineiden alla kaikki tämä toiminta tuolla muualla on. Ja mitä tulee esimerkiksi nyt Umoon, niin Umohan toimii koko ajan alibudjetilla, koska kundit on koko ajan pakkolomilla. Niin. Ihan jatkuvasti, joka häpeällinen tilanne tavallaan siinä mielessä, että kyllä nyt maassa yksi bändi pitäisi olla, joka huolehtii tästä. Radiohan teki siinä kaikkein pahimman mukaan. Ja koko ajan yrittää pienentää omaa vielä osuutta. Tästä lykkästä. Niin. Et siinä mielessä se näyttää tietysti huonolta, jos ajatellaan tällaista taloudellista puolta, mutta sitten mitä taas tulee siihen, että jos se musiikki säilyttää sen ominaispiirteet, mä en tarkoita suinkaan sitä, että pitäisi ruveta soittaa vanhaa jatsia enemmän tai jotain muuta, mutta mä tarkoitan sitä, että jos siinä jatsin soittamisessa kuitenkin säilytettäisiin se jatsille ominainen raikkaus ja tuoreus ja se svengi ja se rytminen elementti, mikä väkisinkin viehättää ihmisiä, niin mä uskon, että se on kuolematonta musiikkia sen jälkeen. Joo, pikkuhiljaa. Katsotaan.